tuolla koulumaailmassa se työ on aina aika hektistä, että kun siellä kaikki lapset tarvii sen välittömän huomion, täällä taas sitten enempi saan työskennellä yksin, niin on se sieltä vaan rauhallisempaa. No kyllähän niissä molemmissa tarvitaan pitkäjänteisyyttä ja kärsivällisyyttä, että täällä voi joutua tekemään niin kuin pitkänkin aikaa samanlaista toistoa jossain sarjassa ja samanlaista toistoa se vähän tuppaa olevasta lapsien kanssa, kun joudutaan moneen kertaan selittämään samoja asioita. Lähinnä se, että kun mä oon aamupäivät opettamassa ja sitten tuun iltapäivällä tänne pajalle, niin siinä aina menee oma aikansa, että pääsee orientoitumaan aikaan ja paikkaan. Että onhan siinä tietty taloudellinen turva, että siellä kuitenkin työtehtävät on samoja ja täällä sitten kaiken maailman lamat ja muut heilauttelee tilannetta, että tasaista pitkää leipää, sanotaan näin. Mä oon pienestä pitäen tehnyt käsilläni kaikenlaista, alkaen jostain pajupillistä ja kaarnaveneistä, että aina ollut käsillä tekemisestä kiinnostunut, että kai se on vähän niin kuin äidin maidossa jo tullut. Ja sitten on tuolla koulun teknisen työn tunneilla muinoin, kun on ollut koulussa, niin siellä varmaankin jäänyt semmoinen tietynlainen sisäinen palo tähän käsillä tekemiseen. Kyllä kai tämä elämä yleensäkin on semmoista jatkuvaa kehittymistä, että en mä tiedä, onko tämmöisessä loppua tämmöisessä kehittymisessä. Palkitsevinta on varmaan nähdä se onnistumisen riemu, kun ipanat vihdoinkin näkee, että jotain on syntynyt käsillä, että haastavinta on pienet määrärahat ja suuret ryhmäkoot. No, mun näkemys on, että käsityötaito on katoamassa, että ehkä tämän päivän lapsilla on enemmän muita harrastuksia ja aktiviteetteja aikaisempiin vuosiin verrattuna.